No niin, sä jäit äsken poliisihevosen alle. Miten sinä kävi? No varmaankin oli sellainen, että satuin olemaan sivullinen uhri. Mut niin poliisilla on helvetin koulutetut hevoset. Ja kyllä niiden kanssa pitäisi olla varmaa liikkuminen, ettei jää ketään alle. Ja tää on ihan liioteltua. Vittu, jos täällä on rauhaa ja solidaarisuutta julistamassa, niin sitten ajetaan yli. Se loppuu. Se loppuu. Kuinka pahasti sulla sattuu? Ei siihen mitään sattunut. Jalkaan kuitenkin. On se kipeä. Nyrjähti. Se on nyrjähdyskorkean. Ei voida mennä niinku rosikseen poliisia syyttämään jostain ylimalkaisesta voimankäytöstä. Mut et usko, että vituttaa. Kiitoksia.